Tämä video kertoo siitä, kun mä kirjoitin syksyllä 2021 ensimmäistä kertaa Solarpunk-duologian ensimmäistä osaa, johon mä olin saanut apurahan. Ja mun tarkoituksena nyt kertoa tässä, kuinka mä kirjoitin sitä ensimmäistä kertaa. Tämä on siis näyttövideo siitä. Ja myöskin vähän kertoa teille, että mitä mä silloin ajattelin. Eli siitä lähtee kohta ensimmäinen luku. No niin. Jaha, Erika no niin, osas kirjoittaa sentään nimensä oikein. Ja tosiaan tämän käsikirjoituksen työnimeksi tuli hehku. Se on tärkeää mainita myös tässä tiedostossa, ettei tule mitään epäselvyyksiä. Ja kohta näemme Toivon kirja 1. Eli tästä oli tarkoitus siis tulla duologia. Tämäkin on työnimi, tämä alaotsikko. No niin, graafikko pisti isommalle tuon otsikon, koska se ei kestä sitä, että se näyttää erilaiselta kuin tämä, tai siis se pitää näyttää erilaiselta kuin tämä muu teksti. No niin. Eli 23.8.2021 oli tarkalleen se päivämäärä, kun mä aloin tätä kirjoittaa. Ja itselleni hyvin epätyypillisesti, jos katsotte tuota ruudun vasenta ylälaitaa, niin olin tehnyt hyvin tarkat suunnitelmat siitä, että millainen tämä maailma on, mitkä on sen keskeiset elementit, hahmo, juoni ja sitten siellä näkyy olevan kohta apurahahakemus myös. Ja tästä lähtee sitten ensimmäinen luku. No niin, sitten siinä pitää olla 8 tyhjää välilyöntiä. Tämä on opittu joskus yläasteella tai ala-asteella. En tiedä, mitkä on säännöt nykyään, mutta silloin oli niin. Noin. Siinä se kursori vilkkuu hetkeä ennen kuin lähdetään suoritukseen. Ja sen verran mä muistan tästä tilanteesta, että mun eräs työhuonekaverini puhui mulle jotain juuri kun olin alkamassa kirjoittaa ja mulla oli tää näyttövideo pyörimässä, että luultavasti mulla ei olisi tavallisesti mennyt näin pitkään siihen, että mä löydän sen ensimmäisen lauseen. Se saattoi tuossa vaiheessa olla jopa jo mun mielessä. Mutta tosiaan tämähän tuli tämmöinen pieni viivästys minusta riippumattomista tahoista johtuen. Mutta no niin, nyt lähtee. Tällä kertaa ruusu kulkee ensimmäisenä, oli siis aloituslause. Hänen. Mitä hänen? Mä en siis todellakaan muista, että mitä mä oon tähän kirjoittanut, niin tää on sikäli ihan hauska spiikata tätä tälleen vähän niin kuin lennosta. Mutta mun tekniikka näissä alkulauseissa on yleensä se, että jos et keksi mitään, aloita siitä, kun tapahtuu. Tai sitten sä voit aloittaa tämmöisellä matalan kynnyksen aloituslauseella, joka voi olla esimerkiksi vaikka, että aurinko paistoi. Jaha, okei, nyt on selkeästi ollut taustahälyä, on hypätty Spotifyn puolelle. Sieltä lähtee mun lempibiisi White Noise 3 Hours Long, Erik Eriksson. Eli siis valkoista kohinaa, vai oliko nyt pinkkiä kohinaa, mitä pistin luureihin tähän taustalle. Eli musiikkiahan mä en oikein pysty kuuntelemaan kirjoittaessani, ellei se sitten ole ihan jotain klassista. Ja mä muistan silloin, kun mä kirjoitin Hän sanoi nimekseen Alejaa, ihan niitä viimeistelyjä, niin meillä oli sekä ylä- että alakerrassa joku remontti, ja mä silloin aloin käyttää tätä kohinamusiikkia pystyäkseni keskittyä siihen kirjoittamiseen, koska sitten kun siihen tottuu, niin sen unohtaa aika helposti. Ja se tavallaan niin kuin se neutraloi ne äänet, mutta siinä pitää olla sen verran varovainen, että se kohina menee tosi helposti liian kovalle, kun sä et tavallaan tajuu sitä ja sit voi alkaa tinnittää niin kuin mulla kerran kävi. Mutta palataanpa tähän käsikirjoitukseen. Nyt siellä on jo 2 ensimmäistä lausetta. Eli nyt meillä on selvinnyt jo, että tässä on minäkertoja. Hänestä emme tiedä vielä mitään, mutta hänen seuralaisestaan tiedämme jo jotain. Eli nyt on tässä tokassa lausessa lähdetään maailmaa jo rakentamaan. Siellä on jäkälä kasvustoa, jonka alle pystyy kumartumaan. Eli se on varmaan aika isoa.
Tokihan mä nyt tiedän, että mistä mä tästä puhun, mutta en aio spoilata teiltä mitään. Siksi tuohon alkuun mä pistän myös semmoisen spoileripalkin, kun käyn noita muistiinpanoja läpi, että mitä mä siitä maailmasta oikein kerroinkaan. Niinikassi. Mulla oli mielessä siis niini, mutta mä en nyt tiedä, että pitäisikö toi muotoilu olla vähän erilainen. Niinikassi. Siis niinestä punottu kassi. Mä en nyt ole oikein ihan varma, että minkälainen se sitten olisi, mutta se kuulosti jännältä, niin se pistettiin tuohon. Jaha, siellä lähdetään jo vähän arveluttamiin suuntiin. No niin, on ihoa nuolevia vaatteita, sehän muodostaa aika voimakkaita mielikuvia. Onko tämä hyvä lause? No ei varmaankaan ole. Tämä ehkä johtaa lukijan mietteet hieman väärään suuntaan. Joo. Mutta siis tässä on minäkertoja ja ruusu liikkeellä. Ja ruusu tässä, ruusu ei teekään tällaista palvelusta päähenkilölle. Oi, hän heittää katseen olkansa yli. Tätähän ei olekaan YA-kirjoissa käytetty kovin montaa kertaa tällaista kielikuvaa, enkä minäkään sitä ole käyttänyt kuin... No, en tiedä kuinka monta kertaa se on lopulliseen painotuotteeseen päättynyt, mutta tämä ehkä ei ole sellainen niin kuin... Hän heitää katseensa olkansa yli. Mullahan siis ei ole tässä käytössä 10-sormijärjestelmää, että mä todennäköisesti kirjoittaisin huomattavasti nopeammin, jos olisi. Mulla on tällainen 4-sormijärjestelmä, tai oikeastaan sanotaanko nyt 5-sormijärjestelmä, että jossain vaiheessa, kun mä kirjoittelin Kaksosauringot-trilogiaa ensimmäisen kerran, niin se luonnostaan alkoi mennä silleen, että mä huomasin jossain vaiheessa, että mä en enää tuijota sitä näyttöä. Ja mun kädet ei itse asiassa koske näppäimistöä ollenkaan silloin, kun mä kirjoitan. Et se on vähän kuin semmoista jotain instrumenttia soittaisi, että mä vaan intuitiivisesti tiedän, että missä päin ne kirjaimet on. Paitsi joskus en tietenkään tiedä, kun lyön väärää nappulaa tänään kertaa. No nyt se jäi kirjoitusvirhe. No mutta se ei haittaa, koska tämä on tosiaan ensimmäinen kerta, kun mä oon koskaan tätä tekstiä ylipäätään kirjoittanut. No niin, tulisiko repliikki nyt ensimmäinen? Hän miettii. Ei sittenkään tullut repliikki. No niin, se on selkeä ytimekäs lause. Ruusu pysähtyy. Ja, okei. Mä en muistanutkaan, että mä teen näin paljon kirjoitusvirheitä, kun mä kirjoitan. Saattoi olla, että kun mä tiesin, että mä kuvaan tätä näyttövideota, ja mulla saattoi olla sellainen ajatus, että mä haluan sen siihen 1 tuntiin, niin mä oon vähän sohlannut ton näppiksen kanssa. Ja siksi noita virheitä on niin paljon, mutta eihän ne virheet haittaa, kun ne voi myöhemmin sitten korjata kuitenkin. Nyt hän miettii, että minkälaista se jäkäläkasvusto on. Hän miettii kokemuksiaan jäkälästä. Jäkälähän tässä maailmassa on aika pientä. Mutta nyt se on jostain syystä niin suurta, että sen alle pystyy kumartumaan. Tai sitten nämä ovat tosi pieniä nämä päähenkilöt. Sitäkään emme tiedä. No niin, ja siinä palataan vähän takaisinpäin korjailemaan. Ensimmäisen lauseen virhettä ei vieläkään huomattu, mutta ehkä se tässä vielä tapahtuu. No niin, ja tässä aletaan sitten vähän lukijan tietoisuuteen saattaa tätä päähenkilön love interest-henkilöä, eli täällä käsivarret hipovat jo toisiaan. No niin, nyt lähtee vähän
linnunkaulaa ja katsellaan selkeästi. Tässä on jotain pientä ihastumista ilmassa. Kyllä, kyllä. Ihastuminen ilmaistaan jo rivillä. Onko tuo nyt 11 vai 10? Se on tavallaan hyvä, että se tulee heti, koska katsojalla on jotain, tai siis lukijalla, minähän on tässä nyt pelkästään vain katsojalla, niin lukijalla on sitten jotain romanttisia odotuksia ehkä myöskin, joita hän rakentaa näiden kahden henkilön välillä, jotka tässä nyt ensimmäisessä 10 rivissä ollaan ehditty tapaamaan. Ja on siis selvinnyt, että he ovat työpari. He tuolla Jäkälä viidakossa raivaavat tietää, mikä on ilmeisen hankalaa. No niin, nyt mä pistin tämmöisen 300-kertaisen nopeutuksen tähän ihan yleisön mukavuussyistä, niin näette vähän nopeutettuna tämän, kuinka tämä homma toimii, ettei ihan tuntia tarvitse katsella. Keruuasu. Keruuasu, mikä se on? Mä muistan, että mulla syntyy tämmöisiä työsanoja, jotka yleensä sitten vakiintuu käyttöön, koska ne jotenkin sopii siihen tekstiin hyvin. Tämmöinen on esimerkiksi kuiskausluu. Sen piti olla vaan semmoinen heitto, koska mä en jaksanut silloin ajatella sitä tarkemmin, mutta sitten myöhemmin kun mä mietin, no arkkikivi, se on kyllä hirvittävä klisee, mä muutan vielä myöhemmin. Niin, kuiskausluusta, se jäi lopulliseen kirjaan, koska mä totesin, että no, sehän kyllä aika hyvin kertoo sen, että mistä tässä oikein on kyse. Keruuasu on siis keräämistä, jonkin asian keräämistä varten haastavissa olosuhteissa suunniteltu asu. Ja mun mielestä se ei itse asiassa kuulosta yhtään huonommalta. He asuu kylässä, he on ilmeisesti vähän maalaiset, no niin sieltä taas tarkistellaan, että mitä tulikaan tehtyä sinne taustatietoarkistoihin. Uusi-Stockholm on itse asiassa Tukholma, eli tämä siis sijoittuu meidän maailmamme tulevaisuuteen, missä maksetaan esi-isien synneistä, eli toisin sanoen sitä, mitä me tällä hetkellä tehdään. Ja tämä kirjahan siis käsittelee ilmastokriisiä ja tekoälyä ja näiden asioiden yhteyttä. Ja ensimmäinen osa, sen raakaversio, on jo kirjoitettu, mutta toistaiseksi en ole tälle käsikirjoitukselle alkanut etsiä kustantamoa. Tässä vähän selitetään maailman taustoja. Sekin tulee jo ensimmäisellä sivulla. Toisin sanoen lukija tietää heti mistä on kyse. Eli he on keräämässä siellä jotain mystisiä arkkikiviä, joiden nimen mä vaihdan myöhemmin, koska varmaan sellainen sana on käytetty ties missä skifikirjassa ja fantasiakirjassa sun muussa, mutta mä luulen, että se on niinku ikään kuin muistilappuna, että aina jos sä oot joku niinku arkkimaagi tai arkkivelho tai arkkivihollinen tai arkki joku, niin se on, tietää, että se arkki etuliite tarkoittaa, että se on todella hyvin tärkeää. No niin, ruusun hymy ilmeisesti ollaan tässä aikeessa siirtää nyt johonkin sopivaan kohtaan. Nyt aletaan vähän keruuasua hieman tarkemmin hahmottelemaan. Joo, se hopeaista, se on vaikea sana, ei mennyt vieläkään oikein. 3 miehen korkuisena. Pitäisiköhän tämä muuttaa jotenkin sukupuolineutraalimpaan muotoon? Sammaleitakin on. Mä luulen, että poltetut alueetkin on semmoinen sanapari, että sitäkin on käytetty vaikka missä, mutta en sitä pysähtynyt miettimään sen tarkemmin. Eli tämä ensimmäinen versiohan nyt ei ole välttämättä kauhean uniikki näitä yksityiskohdiltaan, että se niin kuin maailma rakennetaan täydemmäksi vasta myöhemmin. Tai se on ainakin mun tapa toimia. Eli kuulen, kuinka hallituksen kopteri lentää kauemmas.
ääni etääntyy, vatsaa viiltää. He ovat selkeästi jäämässä nyt yksin sinne jäkäläviidakkoon ja se on ilmeisesti vaarallista. Tässä myös ollaan hieman rakennettu jo tätä dystopian kaltaista maailmaa, jossa mikään ei tietyillä alueilla enää kasva, paitsi se jäkälä. Muitakin keräjiä siis on, mutta he ovat menneet pidemmälle kuin kukaan muu, koska Ruusu on ilmeisen kunnianhimoinen. Hän tahtoo nyt löytää jotain aivan erityistä. Viiltääkö tässä vatsaa nyt itse asiassa 2 kohtaa? No, joskus tulee sellaisia ajatusvirheitä, että käyttää täsmälleen samoja lauseita tässä parinkin kertaan tai varsinkin kielikuvia, mutta ne voidaan sitten myöhemmissä vaiheissa editoida sieltä pois, eli se ei ole mikään ongelma. Tämä mun tapani tehdä tämä ensiväinen versio on yksinkertaisesti vaan kirjoittaa semmoista tajunnan virtaa ilman minkäänlaisia tasovaatimuksia, koska mä oon sellainen tyyppi, että mä editoin kuitenkin aika monta kertaa, että muistaakseni Kaksosauringot ykkösestä meni versio 13 sitten painokoneisiin. Ja todennäköisesti se oli jo versio 20, jos laskettaisiin se aivan ensimmäinen versio siitä trilogiasta. Että mä pyörittelen aika paljon, mutta nyt täällä tapahtuu selkeästi jotain jännittävää. Ruusu ei vieläkään tottele. Päähenkilö alkaa selkeästi jo pelottaa. Hän ei koskaan jättäisi Ruusua. Tosiaan tämä on selkeä merkki, että nyt on aika vakavaa ihastusta ilmassa. Helikopteri on etääntynyt, he ovat kaksin. Ruusu ei suostu lähtemään takaisin. Lukeeko täällä jossain jo, että ollaan myöhässä? Oho. Nyt tapahtuu jotain, mikä saa päähenkilön sydämen sykähtelemään jollain muulla lailla. No niin. Aika väkevästä ihastuksesta on nyt kyse. Kopterit on etääntynyt, niitä ei enää kuulla. Tässä vähän rakennetaan lukijalle tällaista uhkaavaa tunnelmaa yksin jäämisestä, mutta toisaalta päähenkilö on kaksin sen ihastuksensa kanssa, mikä voisi toisaalta olla ihan positiivinenkin juttu. Nyt täällä lisätään asioita. Oi, hän on niin lähellä. Nyt jotain tapahtuu. Onko se jokin, mitä etsitään, löytynyt? Kyllä. Tässä on nyt jotain merkkejä ilmassa. Tämäkin on sitä maailman rakentamista, että he on tehneet tätä ennenkin, niin minkälaisia merkkejä sieltä maastosta pitää etsiä, että löytää sen, mitä on etsimässä. Ai, tämä on päiväni paras hetki. Oi, voi että. Selkeästi tämä nyt kertoo siitä, että Ruusu ei ole tietoinen tämän päähenkilön ihastuksesta. Siellä vähän yksinkertaistettiin lausetta. Mitä sitä turhaa välimerkkejä käyttämään, kun voi vaan laittaa pisteen. Tämä nimi Ruusu oli jotenkin itsestään selvä mulle alusta lähtien. Mä en muista, että onko mulla lapsuudessani ollut Ruusu-niminen naapuri joskus. Okei, nyt selkeästi joku, joka siellä jäkälän seassa voisi olla, saattaa kuulla, kun he aiheuttavat ääniä. Puku on tämmöinen tosi high-tech, siinä on LED-valoja. Tosi se ei kyllä ole kauhean high-techia, ehkä ne on jotain muita valoja sitten lopullisessa. Paikannin on nilkassa. Liian kaukana, eli paikannin kertoo, että he ovat nyt ylittäneet selkeästi jonkin rajan. No niin, sehän siinä tulikin sitten seuraavaksi. Se on kyllä hankalaa tuolla jäkälässä työskentelyä. Miksiköhän tämä parivaljakko on tällaiseen näin
rankkaan työympäristöön joutunut. Ruusu juoksee siinä hänen edessään kohti syvännettä. Siellä on aika karut maisemat. Nyt tässä yritetään ympäristöäkin selkeästi vähän kuvailla enemmän. Sekin täydentyy sitten myöhemmissä versioissa tietenkin. Kraatterin reunan alle. Sieltä löytyy kraattereita. Mistähän se kraatteri on syntynyt? Sitä ei varmaankaan kerrota. Ei selitetä maailmaa puhki. Päähenkilöä jännittää, sydän hakkaa, pieniä kiviä varisee. Nyt tuli nimi pienellä, mutta ei se haittaa. Sieltä käytiin tarkistamasta jotakin tekstin alussa. Ja taas nähdään näitä merkkejä, varmoja merkkejä. Nyt ollaan vielä lähempänä kuin oltiin aikaisemmin. Että jotakin saattaa olla tulossa. Mutta semmoista tämmöistä niin kuin epämääräistä uhkan tuntua olen tosiaan yrittänyt rakentaa tähän. Hiljaisuus. Hiljaisuus on luonnotonta. Kaikkihan tietävät, että silloin kun linnut vaikenevat, niin silloin voi jotain pahaa tapahtua. Tässä maailmassa nyt en tiedä, onko enää lintuja jäljellä, mutta joitakin. No niin, sieltä mitäs kohti se katse on nousemassa. Rukoilija Sirkan kuvia googletetaan. Eli selkeästi nyt on jotain tämän tyyppistä hahmoa tulossa. Muistaakseni taustatietoarkistoon olin listannut erilaisia hyönteisiä, joista voisi ottaa piirteitä näihin minun maailmani otuksiin. Et sehän ei nyt ole mitenkään uniikkia käyttää juurikaan niin kuin tätä lajia, mutta mun mielestä mä tykkään rukoilijasirkoista. Ne on jotenkin semmoisia hurjia. Että saattaa olla, että ne on aivan erilaisia ne hirviöt sitten viimeisessä versiossa. Mutta tavallaan hyönteisethän on meistä nisäkkäistä niin poikkeavia, että niissä on aina semmoinen tietty vierauden tuntu, mikä on varmaankin se syy, että miksi niitä kauhukirjallisuudessa ja kaikissa tämmöisessä skifissä sun muussa aika usein käytetään. No niin, nyt alkaa olla jo fyysisestikin aika tukalat oltavat. Sillä tavallaan niin kuin lisätään näitä kierroksia. Alkaa olla jo todella epämukavaa sekä henkisesti että fyysisesti tällä päähenkilöllä. Tähän mennessä, tai silloin kun mä kirjoitin tätä kirjaa, mä en ollut vielä minä-muotoa kokeillut varsinaisissa romaanikässäreissä, muistaakseni teinivuosien jälkeen, kun mä kirjoittelin jotain novelleja. Että tää oli myös tietoinen valinta, että mä halusin kertoa minä-muodossa, koska mä ajattelin, että se olisi hyvä haaste tässä tämän kaikki tietävän kertojan jälkeen, koska tietyllä tapaa, että kuinka sä tuot sen persoonan siihen minäkerrontaan, niin sekin on aika, että multa meni tosi pitkään, että mä löysin esimerkiksi ton luonnasi ikuisesti päähenkilö Janne Kallamaan äänen. No niin, siellä lukijahan ei tiedä, mitä se kirjailija on mennyt googlettamaan, joten se mielikuva, mikä tästä nyt syntyy näistä pyyntirajojen huojahduksista, niin sehän saattaa olla aivan täysin erilainen kuin mitä kirjailijalla on ollut päässään. Ja ehkä noissa hirviöissä se juju onkin siinä, että sä et kuvaile liian tarkkaan sitä, mitä lukijan tulee pelätä, koska todennäköisesti se, mitä lukija kuvittelee päänsä sisällä, niin on paljon pelottavampaa kuin mitä sä pystyisit niin kuin välttämättä hänelle juuri siinä tekstin kohtaa kertomaan. Tai tavallaan, jos sä et kuvaile sun hirmiötä, se on jokaiselle hieman erilainen ja sillä lailla se saattaa olla vähän pelottavampi, koska tavallaan sitä niin kuin, ulkomuotoa ei ole niin lukittu johonkin tiettyyn. Hikeäkin valuu sieltä jo. Kuumaa, ikävää, pelottavaa, ahdistavaa, luonnottoman näköisenä. Tämä ei siis ole mikään eläinlaji, tämä on jotakin luonnotonta, joka on syntynyt näissä poikkeuksellisissa olosuhteissa.
kosteus kiiltelee. Eli nyt siellä Jäkälikössä ollaan tosiaan vähän tämmöisissä viidakkomaisissa olosuhteissa selvästi, että viittaisikohan tämä nyt ilmaston muutoksen jälkeiseen aikaan sitten. Tai kriisiksihän sitä nykyään pitäisi kutsua, eikä niinkään muutokseksi, että sitä mä muistaakseni apurahahakemuksissa käytin sitä sanaa myöskin. Koska sellaiset pienet sanat ja miten me ilmiöitä nimetetään on sanat, joita kirjailija itse ei osaa käyttää, niin siis pienet sanat ja sanat, joilla me nimetään isoja ilmiöitä, niin ne on loppujen lopuksi aika tärkeitä, että minkälaisia mielikuvia niistä syntyy. Mutta nyt Ruusu ei huomaa. Nyt tartutaan jo ranteesta, nilkka ei enää riitä. No niin, kivien keskeltä paljastuu punaista. Pölyä. No niin, sieltä käydään sitten taustatietoarkistoja tarkistamassa. Siellä on selkeästi, olen kirjoittanut jo tämän ensimmäisen luvun loppulauseet. Ne on tässä teille nyt peitetty spoilerilaatikolla, että niitä näe. Niin ei mene jännitys pilalle, mutta mä luulen, että ne loppulauseet oli ensimmäinen asia, mitä mä tähän oikeastaan keksin. Tähän ensimmäiseen lukuun, kun se maailma oli hahmoteltu jotenkin. Muistaakseni mä näin jonkun hämmentävän unen, josta mä sain idean tuohon hehkuun. Ja tämähän oli siis se käsikirjoitus, mitä mun oli tarkoitus alkaa kirjoittamaan kaksosaurinkojen jälkeen, mutta se sitten jäi, kun mä aloin tekemään Luonasi ikuisesti rokkiromaania, ja siihen menikin sitten useampi vuosi. Eli mä en ole koskenut tähän tiedostoon syksyn 2021 jälkeen ollenkaan, mutta nyt olisi tarkoitus taas pikkusen jatkaa. Ja mä luulen, että tämä olisi myös sisällöltään sellaista, mitä multa ehkä odotettiin kaksosaurinkojen jälkeen. Tosin tämä on vähän enemmän skifiä kuin fantasiaa, mutta ehkä semmoinen vähän Victoria Aveyardin sarjan tyyliin. Mä muistan, että mä mietin sitä ensimmäistä kertaa kirjoittaessa, että tämä kuulostaa kyllä nyt aika amerikkalaiselta. Ja mä itse asiassa lueskelin sitä käsikirjoitusta tuossa viime syksynä hieman läpi ja olin hämmästynyt siitä, että mitä hyvä se oli. Että ilmeisesti oli ihan tehokkaasti käytetty tämä apuraha-aika sitten kuitenkin, vaikka mulla ei silleen hirvittävän tarkkoja muistikuvia tästä on jäänytkään. Antiknoni sieltä tulee taas, okei. Ruusu on nyt vaarassa. Se on oikeastaan parempi, että tämä päähenkilön ihastus on vaarassa tässä heti ensimmäisessä luvussa, koska se tietyllä tapaa se asettaa ne panokset heti kovemmalle. Että jos hän itse olisi vaarassa, niin okei, se on paha juttu, mutta tietyllä tapaa tämän kirjan maailmassa ja tämän keskushenkilön pään sisällä se on vielä pahempaa, että se hänen ihastuksensa kohde on nyt vaarassa sitten, en tiedä, joutua syödyksi tai jotain muuta vastaavaa. Nyt täällä tarkistetaan taas spoilerilaatikon takana, että minkälaisia hirviöitä tässä maailmassa oikein olikaan ja miten se meni se loppulause. No niin, nyt ei löydetty oikea kohta. Ollaan siellä ykkösluvusta vasta. He ovat kerääjiä. Se on heidän ammattinimikkeensä. Kun me ryhdyimme kerääjiksi. He ovat ryhtyneet, heitä ei ole pakotettu. Mutta onko se sitten koko totuus?
Sitä en tiedä. 3 sääntöä. Joita ei saa rikkoa. Eli tämä on selkeästi julma maailma, jossa pitää toimia täsmälleen oikealla tavalla, tai sitten voi käydä jotain pahaa, niin kuin tässä nyt ilmiselvästi on käymässä. Mitkä ne säännöt ovat? Mikä on se loppuhuipennus tässä ensimmäisessä luvussa? Sääntö 3. Mikä on tärkeää? Kaikki kivet toimitetaan hallituksen joukoille. Ovatko nämä henkilöt sittenkään niin vapaita, kun tästä on ehkä voinut käsittää? Okei, hän pyyhki sen lauseen. En tiedä, miksi hän sen pyyhki. Säännöt. Ei haluta nimetä sääntöjen lukumäärää. Selkeästikään. No niin, sitten taas mennään katselemaan taustatietoarkistoa. Mites nämä asiat nyt menivätkään? Mulla ei sinänsä ole tuolla taustatietoarkistossa mitään salaisuuksia, mutta mä ajattelin, että jotkut niistä asioista tulee luultavasti säilyvän siinä lopullisessa käsikirjoituksessa, ja jos tämä joskus saa kustannussopimuksia julkaistaan, niin te ette varmaan halua spoilaantua jo tässä vaiheessa. Paluukuljetukselle lähdetään nyt. Kaikkien oli osallistuttava ajallaan, se on tärkeää. Eikö se ollutkaan tärkeää? Hän poisti sen lauseen. Ei, hän muotoilee sen lauseen uudestaan. Tämä on selkeästi jotakin, mitä pitää kertoa lukijalle. Eli toisin sanoen, tässähän nyt oikeastaan luetellaan kaikkia niitä sääntöjä, joita tämä kaksikko on nyt rikkonut joutuakseen tämmöiseen haastavaan tilanteeseen. Mitä se kertoo Ruususta? Mitä se kertoo tässä päähenkilöstä? Onko hallituksen joukot jollakin tavalla näitä kyläläisiä vastaan, kun kaikki nämä arvokkaat kivet pitää toimittaa heti heille, että onko nämä kyläläiset sittenkään kovin ihmisarvoisessa asemassa, että tässähän tulee rivien välissä tavallaan kerrottua aika paljon, että vaikka ollaan tässä minäkertojen pääsisäisessä maailmassa kuitenkin koko ajan. Älä koskaan riisu pukuasi. Siellä jäkälikössä, siellähän voi olla vaikka mitä vaarallista. Onko puku sellainen, että se pitää heidät hengissä? Sääntö numero 1. Kohta olla maalissa. Nyt hän miettii, pitäisikö tätä jotenkin täsmätä. Ei, hän ei täsmennä sitä. Jos kohtaat Andikonin, älä koskaan. Ikinä. Ei kun ikimollismassa. Nyt tuli piste, piti tulla pilkku. Taas hän menee katsomaan, että miten hän kirjoittikaan sen loppulauseen. Jostain syystä mä halusin kirjoittaa sen. Kai siinä on jotain taikauskoa. Mä en halunnut copy-pastata, vaan mä halusin kirjoittaa sen ikään kuin ulkomuistista. Mutta silti mun piti käydä tarkistamassa, että mikä se on. No niin, nyt sehän käy tarkistamassa myös siellä uudestaan. Tuossa vilahti itse asiassa apurahasumma. Se oli tosiaan se 6 kuukautta. No niin, nyt hän luki loppulauseen. Nyt hän mukaan ulkomuistista osaa sen sitten tähän kirjoittaa. Tuleeko siitä sama kuin muistiinpanoissa? Se ei ole vielä varmaa. Luultavasti. Maailmassa on Jumala. Ettei se Antikoni näe, kuule tai haista sinua.
Eli toisin sanoen pitää olla aivan hiljaa, aivan liikkumatta. Mitä tässä vielä tapahtuu? Nyt jännitys se tihenee lähes sietämättömäksi. No ei se tihene sellaiseksi vielä. Ouch. Loppulause oli siinä. Tämä oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Jos herää jotain kysymyksiä, niin vastaile mielelläni vaikka tuolla kommenttikentässä. Oikein hauskaa Lanu Freestylin jatkoa.